Jääns pitää vähän toinen pieni niin. Onko se kiva kaveri sulla? Onko? Oot sinä aika nätti naama. Hipkat. Täällä. Onko se sun kaveri täällä? Kato. Niin. Vähän Jääns pitää. Jääns pitääkö? Vähän. Niin, pitää vähän siirtää päätä, mutta haistella tekemiä. On se semmonen. Hipu on vähän pieni puupää, niin hieno tyty oot. Hyvä tyty. Niin, hyvin. Pidä huolta vaan, että on pikkuinen. Niin, se on siellä kyydissä.